tuulilasin pyyhkijät ruostuu talven aikana, niin XYR:n All Temp Grease kyllä lähtee. Tonnekin voi vähän joka paikkaa vaan. Katseltiin tässä, että akku tyhjenee 12,5. Nyt ei tiedä, tyhjeneekö tää vai eikö tää tyhjene. Tää oli tyhjentynyt jostain syystä ihan kummallisesti tuossa kevään aikana. Että vähän nyt akkuhommia, että onks tää nyt joku. Eipä tää nyt paljon voi asioita olla, mitkä oikkaris olis, mutta katsotaan nyt, että onko akkusökö vai mikä, purkaako joku, mutta nyt on akunnapa irti. Niin ei toi pelkkä akku itseään nyt syö mitenkään, että kyllä täällä nyt niinku 12,48. Nyt en kyllä tiedä, että 12,476. Mankka lähtee aina surisee, tietysti kun virrat laittaa. 12,462. Kattokaa mitä ostin Temusta. On nimittäin komea mankka. On komea mankka. Jumalautsi, 16 €. Lyhyt malli. Chopattu malli. Kuuluu paremmin kuin on lyhennetty malli. Sitten tätähän mä en luovuta mihinkään koskaan. Tää tulee ymeriin tänne. Sopii hyvin ratin ja penkkien väri tää sinikulta. Ja tää rattihan on upea. Täällähän on vielä vähän sekamelska. Hommat on vähän tuloillaan. Kohta alkaa tapahtua. Ja tässähän nyt on tää uusi luukku. Siinä on noin Temu-magneetit. Erittäin hyvä Temu-magneetit. Ja sain tän karvan tohon aika hyvin istumaan tohon. Sielläkin on vähän rojuu. Lukkokin pitää vielä laittaa tästä ojennukseen. Joo, tässä oli sellainen ihme muoviläpyskä. Ja sit mä otin sen muoviläpyskän pois ja siinä on pientä kyhmyä. Siinä on joku viilto siinä, niin pitää laittaa kesällä kondikseen. Mulla oli jossain on täällä auton alla vissi, jossain pitäisi olla tuo pellin pala. Tohon noin. Leikkaan pellistä vaan. Se on sellainen koko pitkä tähän näin, niin massalla vaan kiinni. Ei tunnu mieleen parempaakaan konstia. Että. Mut joo, kaasu ja kaappihan tästä lähtee sitten pois ja kompura jääkaappi tilalle.
Ja kattelin tätä ikkunan saumaa. Niin tännehän on joku järkevä laittanut silikoonia ihan pokkana. Silikoonia. Ja siellähän ne silikoonit sitten on kuivunut ja ei oo ihme, että on toi seinä ollut märkä. Siellä on ihan hirveet nää massaukset tuollakin ja ihan rako näkyy. Tuolta näkyy vähän rakoa ja kaikkea. Ihan päin helvettiä tehty. Älkää käyttäkää silikoonia koskaan näissä. Ei silikoonia. Sitten täällä. Se oikein malliesimerkkejä. Malliesimerkkejä, joo, siellä on. Näähän mun pitää avata kaikki. Tuolta pitää avata, että saa noin sisäpuolen systeemit auki. Alkovin eristykset ja noin rimat tuolta irti. Niin sillä lailla. Mitäs tää nyt sanoo tää akku? 12,435. Se oli 12,468. 12,435. Joko tää tasaantuu tää akku tai sitten tää purkaa. Joo, en nyt tiedä mikä on ongelma, kun en oo mitään autolle tehnyt muuta kuin mittariston polttimot. Vaihoin LED-polttimoiksi. Ne on alkuperäisellä kannalla, mutta siitä saa sen lasipolttimon pois vedettyä ja tilalle saa Temusta ostetut LED-kannat sinne. Siniset polttimot, niin 2 poltinta. Ei ne voi purkaa. Mitään muuta mä en oo autolle tehnyt. Ratin vaihtanut. En tiedä. Ei se tööttikään voi purkaa, sehän huutaisi koko aika. Jos se on töötin piha mennyt. Se ei töötti nimittäin lähtenyt pelittää. Niin en tiedä. Tai sit akku on ite vaan sökö. Tai sit se, niin, en tiedä. Saa nähdä. Joo. Tässä on nyt sellainen homma, että eilen kun tässä touhuttiin, niin huomattiin, että latausta ei tuu tänne hupiakulle. Eli tää EBL, mikä näissä asuntoautoissa on, ja useimmiten tässä jommankumman etupenkin alla. Tässä se on repsikan penkin alla tollanen pieni sininen Electromatic LA110. 7 ampeeria. 7 ampeeria. Electromatic LA110. Joo, sininen pikkunen boksi. Niin se on toi ajonaikainen lataus ja se on toi sulakerasia ja semmonen niin sanottu aivot tonne hupipuolelle, asuntopuolelle. Eli starttiakusta tulee piuha tohon elektroboksiin, EBL, ja siitä menee tähän hupiakulle piuha, jota se sitten lataa ajon aikana. Ja sieltä sitten sulakkeiden, ton boksin kautta sulakkeet, niin lähtee virrat sitten tonne ohjauspaneeleihin ja muihin systeemeihin. Niin jostain syystä tää ei lataa. Se on otettu lataus kokonaan pois. Ei tuu noihin akun kenkinkään, ei tuu virtaa. Ja akun lataus tai varaus on 8 ampeeria, eiku volttia. Et ihan tyhjä akku. Mitään ei tapahdu, kun laittaa auton käyntiin niin kuin latauksen osalta. Laitettiin noilla starttikaapeleilla laitettiin toinen akku, mikä on täys, niin kytkettiin tähän hupiakkuun. Eli annettiin siis virtaa tälle hupiakulle, niin sitten lähti kaikki valot
ja systeemit toimimaan tuolla, että siinä mielessä piuhoitus on niin kuin ehjää tonne päin tästä, mutta tässä on joku nytte ja sitten toi starttiakku purkaantuu. Nyt en ole vielä, just tulin, nyt on aamu ja juuri tulin tähän näin, en ole vielä mitään tutkinut. Otan tosta ton virtamittarin, sähkömittarin ja mittailen ton starttiakun, että onko se akku itsessään purkaantunut, siinä on akunkenkä poissa. Ei pitäisi olla purkaantunut. Sitten laitetaan akunkenkä kiinni ja katsotaan, lähteekö purkaa taas. Nyt toi on ainakin tasaantunut yön aikana toi akku, kun eilen käynnisteltiin pari kertaa akkuun, niin se latas kyllä. Niin se vähän se aina laskee se lataus, niin ei nyt ehkä ihan varmasti voitu saada oikeaa tulosta, että purkiko se vai tasaantuko se. Niin nyt yön jälkeen niin nyt tiedetään, että nyt sen ei pitäisi kyllä ainakaan purkaa enää mitään. Tai siis tasaantua enää ainakaan. Purkaa se voi, mutta sittenhän ei tiedetä, että mihinkä se purkaa. Että se onkin sitten kiva lähteä selvittelemään. Mä en ole tänne mitään muuta kuin ton ratin vaihtanut. Sen mä avasin eilen ton ratin. Katoin sen töötin piuhan, ei siinä ole mitään ongelmaa. Ja sitten toinen, minkä mä oon tehnyt, on, että mittariston avasin. Se on tälläkin hetkellä irti tossa. Se on paikallaan kyllä, mutta ruuvit on sille irti. Niin vaihoin sinne 2 taustavaloa. Mittariston taustavaloa. 2 polttimoa ihan tossa yläreunassa. Tosi helppo vaihtaa. Ne on vaihtanut LEDiksi. LED-polttimoiksi. En mä nyt usko, että siinäkään voi mitään ongelmaa olla. Ne on kuitenkin alkuperäisillä kannoilla. Tai ainoastaan se poltin on vaihdettu siihen kantaan. Lampun kantaan. Niin ei nyt pitäisi olla. Mankan, tässä oli joku mankka, täällä on ihan hirveä piuhasotku. Niin mankan irrotin eilen. Mulla tulee tosiaan toi Vintage-tyylinen temumankka sinne. En odota kovin kummoista äänenlaatua kyllä, tai siis tehoa siitä. Et en tiedä, pitäisikö joku pikku vahvisti johonkin laittaa, jos mä jotkut 6x9, tähän ehkä jotkut 6x9 mahtuisi tähän oveen. Jollain korokepaloilla. En tiedä. Mutta joo, näin niin. Tämmöistä pientä probleemaa. Tässä pitäisi nyt sitten alkaa laittaa tot seinääkin tuolla. Joo, ja seinäähän tuolla pitäisi nyt alkaa laittaa. Tässä alkaa nyt olemaan aika hyvät kesäkelit. Et nyt niin kuin näette, niin hupparissa jo pärjää, kello on 10 aamulla tai aamupäivästä. Ja 20 luvannut tänään, lämpimin päivä tähän asti tänä keväänä. Että eiköhän se tästä. Aika hyvät kelit nyt kuitenkin vasta huhtikuu, että huhtikuun puoliväli. Siinä mielessä, jos pitelisi tällaisia kelejä tästä eteenpäin, niin olisi aika hyvä. Tosiaan tonne noin seinään tarvii vanerit liimata. Siellä on nyt uretaanipinta tonne asti. Tuolta alkaa alkuperäinen molemmilta puolilta. Tossa menee vaneriraja. Eli tää alaosa. Alaosaan tulee uudet vanerit, ne on jo leikattu, muontoosa ja epoksimaalilla maalattu. Ne tulee sprayliimalla kiinni tonne ja sitten kangas päälle. Ja en tiedä, teenkö tälle toiselle puolelle nyt sit samaa hommaa. Siis silleen, että en mä purkamaan lähde, mutta että laitanko kankaan sitten tollekin puolelle, niin todennäköisesti, ainakin jos aikaa jää, niin kesän osalta, niin sitten. Mutta semmonen. Penkithän täällä on irti vielä ihan, että ja kuskin penkkihän onkin itse asiassa tuolla sisällä, niin tässä pitää vähän putsailla näitä. Täällä on vielä entisen omistajan kuskin penkin alla tällaisia yllätyksiä. Ai, kuuletteko lintujen laulu? On se kevät kiva. Oispa aina tällaista. Linnut visertää ja. Oi.
Ei oo peipposta kuulunut vielä. Ei kun mikä se oli? Mikä se on se kevään lintu? Kommentoikaa, oliko se peipponen? Kevään lintu. Peipposesta ei päivääkään, vaan mistä se on? Ei päivääkään. Puolikuuta peipposesta ja peipposesta ei päivääkään. Et kumpi se nyt sit on? Puolikuuta vai ei päivääkään, en mä tiedä. Peipponen, kyllä se peipponen oli. Se on mun lempilintu. Toinen mun lempilintu on ehdottomasti kuikka. Kyllähän se näin on. Kuikka! Tuolla juhannusiltana järven rannalla auringonlaskua kattelessa ja kuikka siellä kuikki. Niin onhan se Vilhelmi-makkara siinä kädessä. Ja ananaslongero. Ei ananaslongero, kun lemonade-longero toisessa kädessä. Kuikan huutoa siinä kuunnellesti. Ai että. Tiedä, jokohan sitä vois kesärenkaatkin vaihtaa. Mulla ei vaan oo kesärenkaita. Alumiinivanteet pitäisi löytää. Sellaiset ihan perus 5-puolaset, mielellään 5-puolaset, voi nyt 6-puolasetkin olla, tai jopa 4-puolasetkin olla. Peruspuola vanteet, alumiinivanteet, niin kuin mulla oli vanhassa Hymerissäkin, niin semmoset pitäisi löytää. Semmoset pitäisi löytää kesärenkailla. Niitä myynnissä tuolla on, mutta hirveet hintaa, en mä mitään 600 rupea maksaa vannerengassarjasta, vaikka olisi minkälaiset. Hyväthän ne tietysti ois, mutta semmoset 600 euron sarjat kunnon renkailla ja kunnon vanteja, mutta kun ei nyt tarvi olla kuin jotkut 200 euron vanteet, tai jos sitäkään. Jos 200 sais vanteet ja renkaat, niin voisi olla 15-tuumaset. 15 tuumaa ja renkaat ei kyllä voi olla 205 leveämmät. Ei mahu nimittäin taakse pyörimään. Siellä ottaa lehtijousi kiinni. Ja kun haettiin tää auto, meidän piti vaihtaa talvirenkaat alle. Meillä oli peltivanteet, Ducaton peltivanteet. Nää, mitkä tässä onkin eessä, nää samat peltivanteet. Taakse jouduttiin vaihtaa sitten toiset. Mutta ei huomattu, niin se peltivanne, vaikka se on Ducaton peltivanne, niin en muista mitkä renkaat siinä. 195 vai 205. Ei mitkään leveät renkaat ollut. 15 tuumaset taisi kuitenkin olla. Tässä on 14 tuumaset. Se otti sinne lehtijouseen kiinni. Sehän hinkkas. En mä päässyt kuin 10 kilsaa, niin rengas puhkesi. Siihen aapiskukolle pääsi. Mä olin ajanut kiinni kilometrin puhjenneen kumilla. Mä en edes huomannut, että mulla oli kumipuhki. Kaveri ajoi takaa, niin pysäyttiin aapiskukolle tankkaan. Niin sanoi, että huomasit, että sulla on kumipuhki. Mitä onko? Sitten mä olin silleen, että no mä kyllä kuuntelinkin ihme suhaus. Sellainen pamahtava suhaus kuului tossa noin, mutta en mä mitään. Ei tuntunut. Takarengas. Repsikan puoleen takarengas puhkesi. Se on kato, uusi auto, uudet ajo-ominaisuudet. Olihan täällä vähän sellaista erilaista ajaa, niin taas pitkästä aikaa. Hirveä meteli ja räminä ja pauke muutenkin, niin en edes huomannut, että rengas puhkesi. Semmoiset on nämä Ducaton ajo-ominaisuudet, että yhten renkaan puuttuminen ei tee ajo-ominaisuuksia vielä minkäänlaista muutosta. Se on hieno hattu. Tosiaan sellaistahan mä oon tässä mietiskellyt, että munhan pitää repiä täältä nämä joka paikasta nämä listat pois. Heti melkein niinku, tai ei listoja pidä kokonaan repiä pois, vaan mun pitää ruuvit täältä alkovin kohdalta, noi ruuvit irrottaa tosta listasta ylhäältä sekä alhaalta, jotta mä saan ne rimat tuolta sisäpuolelta irti, märät rimat. Sittenhän mä vedän kaikki listat loppujen lopuksi, kaikki listat, ruuvit auki, listat auki, raappaan massat sieltä pois. Ja mä ajattelin, että mä laitan sinne putyylinauhaa. Mä en ole ikinä itse käyttänyt putyylinauhaa. Mä tiedän, että monet käyttää putyylinauhaa. Jos siellä on joku, joka on käyttänyt putyylinauhaa, niin kommentoikaa, onko hyvä. Ja mikä on hyvää putyylinauhaa ja mikä on huonoa putyylinauhaa, mitä ei kannata käyttää. Tietysti Karavan liikkeestä varmaan putyylinauhaa, niin se on varmaan hyvää sitten ja kallista. Sitähän menee joku, kyllä tohon, mitä tää on, 5,5 metriä, 6 metriä. 7, 8, 9, 10, en tiedä, 12 metriä puolelleen varmaan menee. Kaikki ne kaarineen ja systeemeineen. Niin kyllähän sitä menee. Plus sitten, jos tänne eteen laittaa, tuossahan on toi etulista. Toihan on ihan, siis täällähän on ihan
puolen sentin rako tuolla. Se irvistää tosta keskeltä. Ja tuolta sisäpuolelta paistaa valo. Se pitää kans. Ja siellähän on tietysti ruuvithan tossa on kans ja rima menee siellä myös, niin sekin rima pitää saada irti, että toi ruuvit. Tonhan voisi jo periaatteessa irrottaakin, kun se on vähän tuossa alkovin alapuolella suojassa ikään kuin. Se on sitten pitää katsoa, että on poutajakso, ettei tuu sit sadepäiviä, kun pressu pois ja listat auki, niin se ei ole kiva, jos vedet sataa sisään heti. Toivotaan poutaista kesää. Paljon poutapäiviä, niin hyviä työpäiviä sitten. Tähän autoon tulee kohta varmaan ehkä ensi videolla pientä akkupäivitystä, litiumakku ja MPPT-säädin aurinkopaneeli. Siellä onkin jo pien 90-wattinen paneeli katolla. En tiedä tuleeko tohon nyt isompaa paneelia vai meneekö sillä 90-wattisella. Se on suksiboksi tällä hetkellä katolla, mutta se saattaa vissiin lähteä irti pois sieltä sitten ja et sais isompaa paneelia ehkä sinne katolle jos tarvii, mutta 100 ampeerinen litiumakku on tohon tulossa ja Power Queenin 100 ampeerinen Bluetooth akku. Se on sama konserni vissiin kuin Litime, mikä mulla tulee itsellään Litimen akku. Esittelen senkin akun ensi videolla, tai varmaan ensi videolla, saan nyt nähdä millä videolla, mutta lähiaikoina kuitenkin. Tulee pientä esittelyä sitten siitä kiinni. Ja kun täällähän on napa kiinni. Sitä mäkin katoin. Täällähän on napa ollut kiinni koko yön. Tämähän nyt kaiken järjen mukaan sen niin pitäisi olla tyhjä. 12,44. Ei se nyt ihan tyhjä ole. Se on siellä 70%, 75%, 80%. On se 80. Pikkusen päälle 80% pitäisi olla. No ei se sitten kyllä pura. Ai mittarista on polttimo. Tai mankka. No mä laitan nyt mittariston polttimot takas kiinni. Tällaiset on nämä LED-polttimot Temusta. Toinen on kiinni. Tuskin tapahtuu mitään. No ei, siellä on nyt oikein mitään. Nousee vaan. Se on hyvä. Se on sit se vankka. Vankka ehkä. Mankka. Ei siis Temu-mankka, vaan Sony Explode. Eli Sony paska, Temu hyvä. Joo. Ehkä tää ei vaan purakkaa mistään ollut purannutkaan. Arvoitukset jää arvoituksiksi. Se mankkahan ruksutti itekseen sen. Niin se ruksutti vähän itekseen. Älä käynti.
13,79. 13,79. 13,9. Nyt on 13,9. Hupiakun nämä kaapelit. Mulla on tässä kaapelissa tää toinen miinus, kun miinuspiuha ei oo kiinni nyt, niin 5,5 näyttää Hupiakun kaapelit. Eli tyhjää akkua. Ei ole latausta. Joku täällä nyt koittelin noit liittimiäkin tuolta noin, niin en mä mistään sieltäkään löytänyt latausta. Sinänsä ei ole mitään väliä, kun tähän tulee Victronin XS 50 ampeerin ajonaikainen lataus. Joka tapauksessa toi ajonaikainen lataus tulee uusittua piuhoineen. Et sinänsä ei haittaa, ettei se lataa, mutta olisi se nyt kiva tietää, että mikä toimii ja mikä ei. Ja miksi joku ei toimi, kun se ei toimi. Et onko jotain muutakin vikaa. Tää on nyt 12,87 heti latauksen jälkeen. Siitähän se sitten tippuu. Tähän väliin nopea Temu-tiedote. Hyviä Temu-ostoksia, jos mietit, niin liittimiä, ihan perus piuhaliittimiä. Esimerkiksi just niin kuin kaiuttimen piuhoihin ja mankan asennukseen. Ja toisena kutistesukkia. Tällainen setti eri kokoisia kutistesukkia. Ei maksa niin kuin mitään. Ja erittäin hyödyllisiä tulee käyttöön. Siinä 2 hyvää Temu-ostosta. Temun mankka toimii. Todistetusti toimii. 16 euron mankka toimii. Kyllä. Miten menee? Käytiin lenkillä kuvaamassa. Ja kuvailureissulla metsässä. Kato, uusi mankka. No vau. Eikö se ole hieno? Siinä on vaihtu valot. No siinä vilkkuu kaikki. No on makee. Toinenkin Detlefsi lähti käyntiin. Huoltotoimenpiteet menossa. Joo, mitenköhän tää sit sammuu varmaan. Tää Bluetooth. Ai niin, Bluetooth piti kokeilla. Bluetoothihan tässä oli yksi miksi mä halusin tän. Laiteparia muodostetaan. Liitä pariksi. Bluetooth on. Hei! Uskomatonta. Nyt laitetaan musaa. Paljon tänne pitää. Kyllä, toimii. Chris Reat soi YouTubesta. Noniin. En uskonut, ajattelin, että ei varmaan toimi Bluetooth. Kyllä, toimii Bluetoothikin. Oi. Uskomattoman upeeta. Yes. Virtoi tosta, tästä ei saa paneelia irti. Tästä ei saa virtoi kokonaan pois mistään. Et siinä on aina toi kello. Se on sellaista. Kyllä se vaan Peippo tuolla lauleskelee. Mietin, että kun kuulostaa ihan, niin onko se? No, sittenhän mä muistin, että hei, mullahan on tää applikaatio nimeltä BirdNet. BirdNet. Siihen laitetaan nauhoitus päälle tästä. Tonne se tallensi noita
viivoja, maalataan se, klikataan analysoi ja sitten se antaa tuloksia Common Chaffinch ja Common Chichaff. Ja toi Chaffinch on, taitaa olla nyt se peippo. Siitä pääsee sitten Wikipedian sivulle suoraan sen linnun. Ja näin. Ja tää applikaatio sitten tallentaa myös sun löydöt. Niin sä kun tuolla Euroopassakin kiertelet ja kuulet aina silloin tällöin ihmeellisiä lintuja, niin sä voit tähän tallentaa, nauhoittaa sen äänen, se analysoi sen, kertoo sulle mikä lintu, ja sä löydät aina uusia lintuja ja sit sinne jää sulle talteen niitä lintuja, mitä sä oot niin sanotusti löytänyt. Ihan kiva semmonen, tuolla kun puskaparkis istuskelee ja linnunlaulua kuuntelee ja ai että. Mutta hei, plus 20 astetta tässä näin. Tai no tässä on varmaan jo 25 tai jotain. Alkaa tulla jo kuuma tässä hupparissa. Eli kesä on täällä, peipposet laulaa, that's it. Nyt alkaa Hymerin laittelut. Tästä lähtee.